olen Lauri Lepola ja olen kirjoissani kirjoitellut muun muassa tästä surupatsaasta ja olen kirjoittanut, että tässä puistossa on haudattu punaisia joukkohautaa. Aina sen jälkeen, kun olen kirjoittanut kirjan, tulee paljon yhteydenottoja ja ihmiset muistaa täältä vielä vanhempiensa kertomuksia näistä haudoista. Mutta kun on vähän epäselvää ihmisille, miksi tällainen patsas kuin tämä Aaltosen surupatsas on laitettu tänne keskelle hautausmaata ja kukaan ei tiedä oikein, miksi se on tänne laitettu. Minä olen kirjoittanut tästä 2 kirjassani ja kun nämä kirjat oli julkaistu, niin on tullut valtavasti yhteydenottoja. Yksi henkilö tunsi tarkasti tämän surupatsaan koko historian ja luen se täältä nyt vaikka sitten täältä kirjasta, mutta ensin selostan kuitenkin, että tässähän kerrotaan, että tässä on noin punaisten joukkohauta. Niitä ammuttiin noin sillä lailla, että yksi kertomus on sellainen, että siinä on kolmessa rivissä punaisia ruumiita. Ulommissa riveissä on 13 ja keskimmäisessä 12. Ja ne on haudattu niin, että niiden katseet on länteen. Normaalisti haudataan näillä kristityillä hautausmailla ihmiset niin, että niiden katseet on itään, että ne näkevät sen viimeisen päivän, viimeisen aamun koiton, kun haudoista noustaan ylös. Täällä ilmeisesti tarkoituksella sitten haudattiin ne toisin päin, että on tuomittu helvettiin. Heikki Ylikangas kirjoitti kirjassaan Tie Tampereelle. Mooses Hietanen Ruovedeltä katseli, kuinka valkoiset ampuivat riviin järjestettyjä vankeja Aleksanterin kirkon edustalla. Moni ihminen on kertonut näistä haudoista ja näitä on ihmetelty. Eniten on aina ihmetelty, että miksi tällainen kallis patsas, Aaltosen veistämä patsas on tuotu tälle kohtaa hautausmaalle. Tämä nimi on Suru. Ja tässä ei lue minkäännäköistä muuta kylttiä kuin tämä Aaltosen nimi. Tuntuu käsittämättömältä, että aivan ilman mitään tarkoitusta tämmöinen kallis Aaltosen tekemä patsas olisi tuotu tänne entiselle hautausmaalle vielä 60-luvulla, jollei tällä ole mitään tarkoitusta. Tämä selvisi mulle, kun kirjoitin kirjan Merinen Tampere ja kerroin tästä hautausmaasta, niin yleinen keskustelu oli aika railakasta ja vaadittiin jopa hautojen auki kaivamista. Silloin minuun otti yksi mies yhteyttä ja sanoi, että mitä niitä auki kaivetaan. Siellähän on ollut muistopatsaskin siellä haudan reunalle jo 50 vuotta. Ja hän kertoi tämän patsaan tarinan. Se oli sellainen, että Pindfors, jota yleisesti Napoleoniksi kutsuttiin, hänen toinen nimensä oli kyllä Napoleon, oli kaupunginjohtajana. Ja
hän keskusteli oikeistolaisten kanssa sitten Mannerheimin patsaan saamista kaupungin keskustorille. Kysymyksessä ei ollut se patsas, joka nyt on Vehmaisissa, vaan oli kysymyksessä ratsastajapatsas, joka tuli Helsingin Mannerheimin ratsastajapatsaskilpailussa toiseksi. Ja siitä jo sovittiin, että laitetaan se keskustorille ja Lindfors vaati, että hän laittaa sitten tänne Punaisten haudalle, joukkohaudalle tämän muistomerkin, tänne Aleksanterin muisto. Näin sovittiin. Tämä asia kuitenkin raukesi molemmin puolin niin, että Lindfors kuoli kesken kaupungin johtajakauttaan ja Mannerheimin patsalle tuli niin kova vastarinta Tampereella, että se unohtui kokonaan. Mutta Lindfors kerkisi jo tämän patsaan hankkimaan tänne haudan viereen ja tässä se nyt on, surupatsas. Punaisten joukkohaudan muistoksi. Joo, mä olen Ahti Lindberg, nykyään Hämeenkyrössä vaikuttava eläkeläinen ja olin 40 vuotta Tampereella. Asuin ja töissä Tampereen puhelinosuuskonnalla, sen aikaisella nykyinen Elisa, tämä sama firma. Ja kolme ensimmäistä vuotta olin näissä kaapeliasennustöissä kaapelijatkajana ja näissä. Meillä oli tämmöinen useamman kerran kuulin tämmöisestä kerrottavan, että itseni vanhemmat puhelimiehet kertovat, että kun tässä Aleksanterin puistossa kaivettiin kaapelia maahan, niin sieltä alkoi tulla luita ja nämä tämmöiset ronskit miehet ohikulkiville naisille kertoivat, että tulkaa aimanat hakemaan soppaluita. Ja se oli niin paljon ronski juttu, että siitä tuli sitten firman johdolle valitus ja pojat saivat sitten huomautuksen tai varoituksen, mikä siihen aikaan sitten olikin voimassa. Tämän kertomuksen mä kuulin useamman kerran ja useamman vanhemman kaverin kertoman. Sen aikaiset ja edelleenkin kaapeliojat kaivetaan routarajan alapuolelle. 60 senttiä on tämä yleinen kaapeliojan syvyys. Ja tässähän tietenkin nämä haudat, mitä on näitä normaalihautoja, niin nehän on tavallisesti 1,5 metri 80 senttiä. Ja tässä nyt ei ole mitään maaleikkauksia tehty, että nämä normaalihaudat olisi millään lailla tullut matalampaan, mitä ne siihen aikaan on ollut. Että kyllä ne on ollut silloin semmosia 20 vuotta ehkä sen jälkeen, mitä nämä on tapahtunut. Nämä oletetut tapaukset, niin kyllä luut maassa on sitten vielä ihan säilynyt, että todennäköisesti nämä on näitä 18 haudattuja, telotettuja. Minä olen Erkki Aura ja ammatiltani teatteriohjaaja. Toiminut alalla noin 50 vuotta. Keräsin aikanaan vähän tietoja, vähän enemmänkin sukuni tarinoista ja isoäitini Aina-Maria, omaa sukua Lindell ja vielä sitä ennen omaa sukua
Grigoriev. Nimittäin hänen äitinsä oli tuolta itäisestä naapurimaasta, aina Sitoviiriltä saakka Mustameren rannalta. Isoäitini kertoi vuoden 18 tapahtumista asioita, jotka todella painoivat mieleeni jo hyvin lapsena. Ja äitini kertoi näistä samoista asioista sitten myöhemmin. Isoäitini eli vuoteen 1957 saakka, jolloin itse olin jo tuommoinen aikuisiän kynnyksellä oleva poika. Joten muistan aika hyvin näitä tarinoita. Puhe tuli myös 18 vuoden traagisista tapahtumista ja ihmettelin joskus, kun äitini mainitsi, että kirkkopuistossa on sellainen paikka, jonka yli ei saisi kävellä. Jotenkin hän itse sanoi, että kun hän kulki kouluun, hän kävi ruotsalaista koulua ja sanoi, että hänen äitinsä siis sanoi, että siitä ei saa kävellä, että siinä on joukkohauta, jonka Aina-Maria eli äitini äiti oli itse nähnyt. Ja nyt kun tästä asiasta on tullut paljon puhetta ja kirjoittelua, niin muistelenpa nyt tämän asian olleen erittäin kipeä. Se jäi kuitenkin itseltäni sitten tuonne muistoihin pitkäksikin aikaa. Varmaankin kävelin tästä yli, mutta nyt kun se on palannut mieleeni, niin ymmärrän hyvin, että paljon on perää niissä asioissa, koska niin monelta taholta on tällaisia kertomuksia. Vaikka ehkä jotain täysin 100% todistetta emme toistaiseksi ole vielä löytäneet. Mutta tämmöinen asia pitäisi selvittää, eikä ainakaan sillä tavalla kuin julkinen sana ja lehdistö on sitä yrittänyt peittää. Meillä on niin paljon tällä tavalla hämärään menneisyyteen painettua vakavaa asiaa 18 vuodelta. Joten on hienoa, että Lepola on tehnyt suurta arvokasta työtä siinä kerätessään näitä tietoja. Ja kaikki ne, jotka muistavat näitä asioita, niin älkääpä painako niitä mihinkään muistojen hämärään. Tämä on todella kaunis punagraniitista veistetty patsas. Ja tämä nimi on Suru. Tosiaan oli monilla ihmisillä Tampereella silloin suru.